Wärtsilä on monella tavalla mukana juhlistamassa 100-vuotiaasta Suomea. Tuemme esimerkiksi Sibelius Akatemian ja Juilliard School of Musicin yhteisorkesterin konserttikiertuetta, joka ulottuu Helsinkiin, Tukholmaan ja tänne New Yorkiin. Mutta ennen muuta kannamme huolta vesistöjemme puolesta. Olemme tuoneet Suomeen Siibin meriroskiksia ja lisäksi osallistumme Siisti Beach ympäristötalkoisiin. Näiden talkoiden tavoitteena on tuoda Suomelle 100 puhdasta rantaa 100-vuotiaan isänmaan kunniaksi. Wärtsilä ja meidän henkilöstömme osallistuu näihin talkoisiin syyskuun puolivälissä. Lähde sinäkin ja yhtiösi kanssa koko joukolla mukaan.